Moikka, mitä menee? Tervetuloa takaisin What's up, guys? Minecraft Survival. Minecraft Multiplayer Survivaliin. Tänään taas takaisin. Ja Mega Moon has fallen from a high place. A million diamonds in an hour for free. Joten, vähän on tapahtunut tässä viime jaksosta. Mä oon taas rakentanut tätä mun basea eteenpäin. Ainoa mikä ei oo tapahtunut on se, että me ei saatu Netherfortressia. Joo, ei oo vieläkään Netherfortressia löydetty. Valitettavasti. Mä oon rakentanut mun basea eteenpäin. Ja hei! Guys, arvotkaa mitä? No. Mega Moomi oikeesti aloitti basein. Wow. Mäkin! Ja Nick. Mut kattokaa tätä. Ja. Tässä on Moomin pyramidi. Aa. Tää on erittäin hieno. Näin. Sellainen. Ei tarvi näyttää mun, koska se ei ole valmis. Ja sitten mä tein Creeper Farmin tässä. Niin, mutta mä siis tein tän Creeper Farmin. Tää on tosi hyvä. Tää on jo tää on aika basic design. Tää on tosi basic design. Tää on siis semmonen, mitä voi... Tässä voi tehdä niin korkein kuin haluaa, niin build limittiin asti. Sä et vastannut mulle sitä kysymystä, mutta nyt sä vastasit. Niin, kiitos. Niin, tää on jo tehnyt aika paljon, niin kuin näette. Tohon pitää joskus nyt seuraavaksi laittaa vähän lisää chestejä. Mutta... No niin, nyt sä voit tulla näyttää mun basea, jos sä haluat. Joo, mä voin näyttää. Mut eka mä näytän, mitä mä tein vielä mun item sorting systemin. Mä siis yhdistin tän... Iron Farmit tänne alas, joten mä olisin tehnyt videon, missä mä teen redstonea. Tai siis sä teit? Mä tein, mutta se ei toimi. Sä et julkaissut sitä ikinä. Niin. Joten tässä... Sulla oli ääni, sä olit jättänyt äänet. Niin, joten tässä on siis... Piston elevator. Tälle. Ja siellä näkee piikkoa, mitä mä oon tekemässä. Et sä voi näyttää tähän nyt silleen äkkiä, silleen nopeasti, että sä rakennat. Vai poistaa se koko klipi. Joten. Tälleen. Mä teen siis tän piston elevatorin alas. Ja... Tää on paljon rauhallisempi jakso kuin se ensimmäinen. Joo, se on kyllä se oli. Ja sitten mä laitan niinku yhden paperin tänne. Mm. Kaikki on tehty tän järjen. Näin. Nyt sä näytät niille! Sä näyttää niille sen paperin. No niin, let's go. Me tietää nyt, miten se toimii. Ei. Ei se menee tänne. Niin, ensinnäkin täällä. Täällä on mun kaikki... Valuables, et niinku emeraldit ja niinku timantit. Me ollaan valuabelit siellä. Valuables. Timo katsoa... Mut sitten tässä on tää mun iron sorting system. Joten basically... Tän yhteen chestiin menee huonot raudat ja toiseen chestiin menee hyvät raudat. Joten basically mitä tää toimii on... Helppo. Täältä. Yhteen chestiin menee hyvät raudat ja toiseen menee huono. Niin täältä. Täällä on nää iron farmit. Jos se iron tulee täältä. Näihin hopperiin. Sitten se menee tohon dropperiin tossa. Joka aloittaa redstone clockin. Joka sitten dispensaa ne. Tähän veteen. Ja sitten tää pistoni työntää ne näihin hoppereihin. Josta se menee tähän chestiin ja sitten chesti. Vie se kahdella hopperilla tänne chestiin, että se on nopeampi. Sitten se on sama juttu tässä, se laittaa sen tuonne dropperiin. Glocki menee päälle, menee se tuonne, noin työntää se tänne. Ja sitten nämä hopper minecartit ottaa ne ja laittaa ne tänne chesteihin. Tälle. Tuolla zombi, jolla on kulta-armori. Jotakin se on jumala, se ei voi tulla laki pikki just siihen kohtaan. Noin, mutta nyt mennään näyttämään Hessuopun slummi. Sit tää on mun koti. Tää et voi haukku mun omaa kotia slummiks. Tää on vähän kesken. Niin, joten Nikke siis rakens sen oikeen talon. Minecraftissa. Ei näytä yhtään mun talolta oikeesti. Niin, joten nyt te voitte katsoa, että mitä se näyttää. Sitten mennä Google Mapsiin ja sitten selvittää, että missä Hessuopu asuu. Hei, toinen hintti. Mä asun Saviolla. Siinä on hyvä. Joten tässä se on. Mä joten hintti. Mun piti antaa sille vinkki. Koska sen talo on tehty siis... Sen talo on siis tehty valkoisista tiileistä.
Ja se teki sen minessä. Niin, mäpäs näytän. Pois sieltä just. Se teki sen näistä blokeista. Ja sen talo on tehty tiileistä. Samalla, kun minessä on kvarts-tiilejä. Hei, haluatko sä näyttää muuten se sisäosa, koska se on aika erikoinen? En. Kyllä sä nyt näytät. Mä voin selittää tän samaan aikaan, kun sä menet sinne sisälle. Tosiaankin, mun talo on siis sisäpuolelta puuta, mutta ulkopuolelta niinku tiiltä, joten tää sisäpuoli on puusta. Ja tää siis ei oo olemassa oikeassa elämässä. Tätä ei oo siis, mut siis ei tätäkään ole olemassa. Joo, tässä on siis sen äidin äsken makkari. Tässä on hieno terassi, joka on vähän kesken. Mutta joo, se on, ja se tässä on siis on tapahtu silleen, että mä olin näillä. Ja me siis, mulla oli siis tylsää, joten onko sä näin iso meillä oikeassa elämässä? Se ei ole näin iso, mutta zombi, missä ikinä ootkaan, me pois. Tässä on 3 endermani. Niin, mutta siis meillä oli tylsää, joten tässä on siis reili. Joten tässä oli siis reili. Se on joku 3 metriä pudotus, jotakin sellaista. Niin mä ihan vaan hyppäsin sieltä alas. Koska, miksei. Se on tekemässä sellaista beep-hommaa, mut siitä ei puhuta. Mä sensuroin sen ihan. Joten, mitä mä haluan, että te teette, on... Te tykkäätte videoita. Mä annan teille klipin mun ekasta videosta tällä servulla. It's Tony! Look at me! It's Tony! Ja tehkää sit vaan meemi. Te ette tee siitä meemiä, kun mä sanoin, että... Tehkää sit vaan meemi. Sä pistät sen klipi joku 100 kertaa nyt siihen. It's Tony! Look at me! It's Tony! It's Tony! Look at me! It's Tony! Teolla, voiko sä laittaa sen pois? Oi sanna sanna, joo. Tahdon sua p***a. Kiitos. Tämä oli ainoastaan siihen video. Ja tota ei tuu kuulua siinä videossa. Sitten tulee lapsi ystävällä, niin en mä pysty kattoo sitä sitten. No! Mutta mä oon itseltä niin kun... kattomasta sun videosta. Nikke siis on vanhempi kuin minä. Teknikli kyllä olen vanhempi. Se on vanhempi kuin minä. Siis on lapsi. Teknikli, hä? Siis se on vanhempi kuin minä. Mutta se ei saa kattoo niinku mitään videoita. No siis niin, siis oikeesti, koska mun äiti ja iskä on pistänyt sellaseen rajoitettu. Ja koska tilanteen. Mä laitan mun videot niinku ei tehty lapsille. Koska no näissä on jo aina silloin tällöin vähän kiroilua ja pistetään nää mine videotkin ei suositeltu lapsille. Joo. No nää mä pystyn kattoo. Pystyn kattoo sun mine videot kyllä. Liittyykö siihen, että siinä on se aerosol-ase? Joo, mut sit esimerkiksi niinku, se ei voinut kattoo mun hienoo aerosol-video. Muita sä Timo täällä sellasen hienon kohan, kun sä tapoit itse sun omalla ding-dongilla. Joo. Se oli aivan loistava. Laitetaan kuva tähän näytölle. Creeperi! Laitetaan kuva tähän videoon, siinä se on, tossa, jossakin. Enpä laita. Sieltä tulee enpä laita. Onks sun kuva siitä? Enpä laita. On mulla. Mä tarttan sen. Mitä hitto, siellä paistaa lunta. Siis onks nyt reidi vielä vai onks se vasta pillagrit? Se on vasta nää pillagrit. Joo. Joten mä haluun tän badom. Aa, mä näen sen. Mä tapan näitä tällä hetkellä täältä alta. Hei, mä näen sen. Tosta. Kökätään. Mä en pääse tässä. Tässä on tyhmä talodesigni, mä en pääse tossa mistään yli. Tää on keskeneräinen. Noniin, mulla on badomainen. Jee, tuut nyt. Joten, tossa on tää Villager Trading Halli. Ja koska siellä on niin paljon villagereita, niin sen nykyään lasketaan, niinku, se peli laskee sen villageksi. Joten aina jos täällä on niinku villagereita, jotka tulee käymään, ja me saadaan bad omen, ja sit jos me mennään jotenkin lähelle, niinku meidän kylän niinku keskustaan. Niin sitten me aloitetaan vaan reidi. Mitä jos mä menen tänne, kun niin mulla ei oo sitä joten. Tuut sä nyt tänne. Noni! Sit alkaa reidi. Häh? Ai sä oot jotain lähellä? Tää on niinku 4. Joo, tää on 4, koska mulla näkyy, että mä oon voittanut 2. Ja sitä ennen oli vielä. Hei, katsotaan mitä tapahtuu, jos mä nyt vielä katon Endermani. Täällä. Whee! Kiva, kun tää lagaa mulla niin paljon, että mä en edes pysty lyömään. Mä meinasin lyödä Timoa. Hei, näet saa crossbone. Vitsi.
Ja mä en saanut sitä crossbowta. Timo! Tää oli ensimmäinen ota. Raidi näistä. Ensimmäinen. Ota! Siinä. Välillä niissä on tosi monta veiviä välillä niissä. Meitä sun lyriksit lattialla. Ei! Mun! I don't care about you, never gonna give you up. Mä olin saanut ne, jos sä et olis lagannut. Hei, nyt loppuu! Niin, come on. Raid, let's go. Täältä kuollaan. Ai nää lyö doppakee! Tapoitteks ne vekstit? En vielä. No kiva! Nyt... Joo, sieltä se tulee. Missä sen vekstit on? Voidit, mä voidittiin raidi. Let's go. Ai se loppu jo. Joo. Uhu, tässä oli hieno kontentti. Joten, mitäs tässä tuli? 4 redstonea, Forge of Fire Resistance. Miten mä näen vieläkin tän yhden veksin tässä? Saddle, Totem of Undo... Hei, nyt perkele! Näet sen oikein, se oli oikein. Miks musta tuntuu, että tää hiljaisuus tarkoittaa, että nää ois laittamassa teidän teet niihin tykkiin? Ah joo, mä oon just putoamassa bedrock. No no, mennään katsomaan. Okei, okay, joten muutaman teknisen ongelman jälkeen olemme takaisin. Niklaksen piti näköjään lähteä. Ja niin, muuminkin kohta. Ja tässä on vielä hieno prankki, mitä mä oon tekemässä. Ja siis mä teen silleen, että mä otan joka jakson nyt tän yhden blokin sen talosta pois. Ja vien sen tänne sen vanhaan beissiin, joten katsotaan miten kauan se tulee kestää, kunnes se huomaa sen. Okei, no mä tarjoittaa tän jakson tähän. Vähän lyhyempi. Mutta raidi tuli tehtyä. Joten ei kai se vaan siinä, että kiitos kun katsoit. Ja nähdään ensi jaksossa. Moikka!